kansalaiset, ystävät, hyvät, on tullut aika. Mä tein videon, missä mä valittelin siitä, että Arttu Lindemanin läikkylimppari on mitä todennäköisimmin meemi, koska kyseessä oli tuote, jota ei oikeasti löytynyt mistään, ei yhtään mistään. No, se video sai aika paljon huomiota osakseen, mä olen nyt tietämättäni ja täysin ilmaiseksi antanut nyt tälle Arttu Lindemanin läikkylimpparille järjettömän määrän huomiota ja ilmaista mainosta. Mutta Arttu kovana bisnesmiehenä kyllä bongasi se mun videon heti samana iltana, kun mä olin sen julkaissut. Ja laittoikin mulle Facebookissa ihan henkilökohtaisesti viestiä ja kysyi, että hei Eetu, mites jos annat sun osoitteet, mä lähetän sulle tuota limua. Että se on ollut niin kova kysyntä, että sitä on ollut tosi vaikea saada. Ja tosiaan sen videon jälkeen tosi moni on laittanutkin mulle viestiä. Kiitoksia vaan kaikille, jotka on kertonut, että mistä tätä limua nyt sitten saa. Eli kyseessä oli ilmeisesti vaan toimitusvaikeudet silloin alussa. Eli näiden piti olla kaupoissa, mutta niitä ei kauheasti oikein ollut, mutta nyt vissiin löytyy. Mutta joo, tässä yhdessä tämmöisessä setissä on 3x4, eli 12. Arttu lähetti mulle siis 48 kappaletta läikkylimua postissa, koska oli todella kartalla siitä, että mitä hänen limustaan puhutaan ja mitä YouTubessa tapahtuu. Kiitos Arttu! Mulla on nyt läikkylimua koko kesäksi, en tiedä juonko kaikkea, kohta selviää miltä toi itse juoma edes maistuu. Tässä mulla on yön yli jääkaapissa seissyt Arttu Lindemanin läikkylimppari, eli kylmänä. Tää pitää juoda, niin oikeesti kaikki limut pitää aina juoda kylmänä, eli kuten menette kauppaan, niin tätä mitä todennäköisimmin ei ole siellä jääkaapeissa, koska ne on varattu Kokikselle, Hartwallille, Olville ja muille mahdollisille juomavalmistajille. Eli tämän on tehnyt Leader Foods, joka on mun mielestä todella hämmentävää, koska kyseessä on lisäravinnevalmistaja, ainakin niin mä oon ymmärtänyt, ne myy protskupatukkaa ja muuta herkkua. Ja olen nähnyt heiltä kyllä nyt uusia aluevaltauksia, ne on tehnyt jotain energiajuomaakin, mutta niitä en ole vielä maistanut, mutta ne on yhtä kämäisesti suunniteltuja mun mielestäni kuin tämä. Eli nyt ensimmäinen asiasta haluaisin valittaa on tämä Arttu Lindemanin naama. Kuva siis tässä. Naamassa nyt sinänsä en voi sitä kommentoida, mutta siis tämä kuva. Siinä on semmoinen nuori herra silinteri päässä ja sitten on jotain mönijää ilmeisesti läikkynyt, koska juoman nimi on läikky, niin sitä on läikkynyt ympäriinsä hänen hatulleen. Ja sitä lentelee täältä taivaalta sen vaatteelle. Ja mä muistan, koska mä seuraan Arttu Snapis ja IGs, niin jommas kummas taisi olla joku juttu joskus talvella, että hän on ottamassa hassun hauskoja ja hassuja erikoisia kuvia, missä maalilla roiskitaan, niin tämä on varmaan ihan oikea, tämä ei ole photoshopattu. Mutta se syy siihen, että miksi tämmöinen kuva on päätetty laittaa tähän limupulloon, on kyllä mysteeri. Niin kuin mä sanoin, niin mun on tosi vaikea kuvitella, että tämä toisi uusia asiakkaita. Eli ne, jotka ostaa Arttu Lindeman limua, ostaa sitä vaan, koska ne tietää Artun, ne joko vihaa sitä tai ne tykkää siitä tai ne on vaan uteliaita. Ja mä olen nyt säästänyt itseltäni 2 euroa, koska ilmeisesti pullo maksaa 2 euroa, ja tätä siis ei saa mistään kylmästä edes, vaan mun ensi puraisu. Mutta mun taisi jäädä juttu aikaisemmin kesken, mä rupesin harhailemaan aiheesta, eli tää on nyt kylmää. Muistakaa aina kylmentää limpparit, koska niitä ei juoda lämpimänä. Aika pieni sihahdus, eli tää on matala hiilihapponen, ja tosiaan enää myös kuplien nousevan pintaan, joten ai että mikä tuoksu. Okei. Mulla on lasi, koska se pitää nauttia lasista. Ja samalla me nähdään tää happoisuus. Ei oo kyllä kauhean korkea hiilihappoista tämä. Mulla tulee mieleen tästä kyllä niin kuin värin puolesta semmonen niin kuin juoma, mitä mielellä olisi juonut, kun oli vähän nuorempi. Koska mitä värikkäämpi juoma, mitä keinotekoisemman näköinen ja hajunen se oli, niistä parempaa se oli. Koska niin se vaan jostain syystä menee nuorempana ihan erilaiset makunystyrät. Mä oon nyt kattonut YouTubesta muutamia arvosteluja. Musta tuntuu, että semmoinen yleinen trendi on, että ostetaan tää limu ja sit juodaan sitä huikkaa, sit sylkästään pois ja sanotaan, että Narttu Kringeman on homo tai että se on ihan vitu paska muusikko. Ja niin muuten, siitäkin tuli valitusta, kun mä sanoin, että se on räppäri. Mut mikä muukaan se on? Itteensä se mainostaa räppärinä ja sen musiikki on olevinaan räppi ja ainakin kaikki radiokanavat sanoo ja kaikki muut sanoo, joten sen takia mä sanon Arttu räppäriksi, en mä tiedä, onko se sitten räppiä. Siitä tututtiin viime kerralla tosi paljon. Mut niin, suurin osa niistä kaikista juoma-arvosteluista ja testeistä on semmosia, missä kaikki vaan niinku haukkuu Arttuun ja sylkee sen limo pois ja sanoo, että se on vaan niinku, se on hyvä vaan läikyttämiseen, joka on tietysti, se on oma meeminsä. Mutta mä haluan nyt, mä en ole nähnyt siis yhtäkään niinku oikeata kunnon hyvää arvostelua, jota mä halusin nyt tehdä itse sellaisen. Tosiaan sen verran sanotaan, että tää on trooppinen hedelmä, tää maku.
Ja tää lukee, että Mangon ja Passionin makuinen virvoitusjuoma. Hauskaan tästä tekee sen, että se ei niinku mitään muuta kuin keinotekoisia aineita, eli tässä ei ole käytetty esimerkiksi mitään Mango tai Passionin mehu uutetta tai tiivistettä, vaan tää on aromeilla värjätty ja maustettu juoma. Mut nyt kun tää on tässä lasissa ja ruvetaan haistelemaan, niin mulla tulee mieleen joku alkoholijuoma, joku drinkki, missä on just Mango ja Passio, ehkä Passoa. Passoa voisi olla aika lähellä tätä. Tosi makea, joku likööripohjainen alkoholijuoma, mitä juotiin suoraan pullon suusta lämpimänä, jonka joku oli tuonut Alkosta. Se tulee mun mieleen tästä. Eli teidän ei tarvii nyt ostaa mitään alkoholia tai mitään hedelmälikööriä. Te voitte juoda tätä ja miettiä, että okei, tällaista on olla 17 tai 16 ja juoda puistokännit, kun joku naapurin amis on käynyt hakemassa 18-vuotiaana sulle semmoisen 14% likööripullon. Nyt mä maistan. Niin kuin mä vähän veikkasinkin, tää maistuu, mun tulee ihan heti mieleen, mitä tää voisi olla. Aika matala hiilihapponen, joka on hyvä, koska mä en siedä hiilihappoa. Esimerkiksi jos mä juon Coca-Colaa tai Pepsiä niin nopeasti, niin mun tulee vedet silmistä. Mä en ole koskaan sietänyt sitä, mutta tätä pystyy juomaan yllättävän niin kuin vaivattomasti. Eli mun tulee heti vaan mieleen joku SodaStream tekele, tietysti kun kesä, ja te varmaan ostaa Prismasta alennuksesta sen SodaStream koneen, ja koko perhe tahkoo menemään sitä kivennäisvettä, kun se on ilmasta ja halpaa, ja sitten kaadetaan niitä maailman paskimpia limu-uutteita sinne. Ei ne ole huonoja oikeasti, ne on ihan hyviä. Mullakin on siis SodaStream kone jossain tuo, mutta mulla on ne uutteet loppu. Ja, mut kuitenkin siis semmonen mulla tulee heti mieleen tästä, siis tästä, niin kuin tästä makuelämyksestä. Maistuu mun mielestä läpi enemmän se hapotettu vesi kuin ne trooppiset marjat, anteeksi, trooppiset hedelmät. Mä olen yllättynyt. Mä oletin, että olisi ollut paljon makeampaa. Ensimmäinen asia, mikä tuntuu, kun sä juot tätä, niin on se happosuus, vaikka tämä onkin aika matala hapotettu. Ihan kuin olisi joku just semmonen SodaStream tekele tai tehdään teidän Lidlistä sitä Saskia, mikä on niinku sitä vaalea, se vihreä pullo, että se ei ole niin hapokasta. Ja sitten sekoitatte siihen mehuun. Tämä on muuten sitä. Nyt mä sain siitä kiinni. Ostatte sitten vihreätä Saskia, eli sitä matalahiilihapotettua, ja sitten sekoitatte siihen jotain Mango Passion mehutiivistettä. Tämä on sitä. Mä yllätyin siitä, miten niinku yllättävän ok tässä loppujen lopuksi oli. Koska Arttu varmasti tietää kohde yleisönsä ja siis varmasti niinku kore yleisö, joka kiinnostaa tai joka on kiinnostunut siitä, mitä Arttu tekee, mitä Arttu julkaisee, niin on tosi nuorta ja niille voisi kuvitella, että menisi niinku super äklö makea juoma, mutta tämä ei edes ole semmoinen, vaan tämä on oikeasti niinku yllättävän raikas, koska tämä ei ole niin makea. Mutta tämä on ihan siis puhdasta kivennäisvettä, mikä on maustettu melko kevyesti mehulla. Aika keinotekoisella sellaisella itse asiassa. Mun on pakko antaa tälle arvosana. Mä olen siis positiivisesti, uskokaa pelkää, mun odotukset oli todella alhaalla. Todella alhaalla. Niin kuin mä sanoin, että mä pidän sen edelleen sen kannan. Tää on ihan puhdas rahat pois liike. Ja se on ihan fine. Jokainen saa tehdä itse mitä haluaa omalla brändillään. Ja mä siis sanon brändi, koska jokaisen YouTube on oma kanava ja se oma kanavan nimi. Ja se mitä sä teet, mitä sä edustat, niin se on brändi. Ja se on jokaisen omalla vastuulla, että mitä sä huolehdit siitä. Mut Arttu Lindeman brändi, joka on nyt laajentunut pulloihin, jonka design on todella köykäinen. Siis tää on ihan hirveä. Mä en ymmärrä, miten tää etiketti voi olla niinku tän juoman värinen. Siis jotenkin niinku tän pitäisi erottua paljon paremmin. Ja siis tää pullo tästä tulee mieleen vaan, se johtuu siitä, että Leaderi on nyt valinnut tämmösen pullon. Tää ei ole kauhean mairittelua. Tässä tiedät, että luvassa on todella vähän halpis limppari. Mä olin todella positiivisesti yllättynyt. Mä antaisin tälle juomalle jopa varmaan semmoisen 3-5. Tää on nyt jääkylmää, koska se on ollut mun jääkaavissa. Mutta lämpimänä ei varmastikaan hyvä. Mulla olisi tässä lämpimänä, mutta mä en halua pilata tätä kokemusta itseltäni. Hyvin kaasuinen juoma. Eli hiilihapot vaan lähinnä maistuu ekana. Ja sitten jälkimaku on se Mango Passion. Ja se on semmoinen vähän limanen. Jää suuhun semmoinen, että pitää oikein nieleskellä, että saa sanotuksi sanansa, että se on tommonen kunnon feikki, tosi esanssinen tommonen, ei yhtään aito. Mä sanoisin, että jos tää tulee, ja jos ja kun tää päätyy sinne Tokmannin alelaariin, että marraskuussa te käytte siellä Tokmannilla sen äitinen kanssa ostaa sille teidän koiralle tai kissalle ruokaa tai jotain halpaa vessapaperia, niin siellä on se alelaari, niin nää pullot tosiaan eurolla. Mulla on semmonen fiilis. Toisaalta mä en tiedä, kuinka kauan ne on niinku sopinut, että ne tuottaa tota limuun.
ettei vaan että mahdollisesti tulevaisuudessa tulisi eri makuja, jos tämä menee niin hyvin. Ja siis kuulemma tämän limun myynti on mennyt ihan älyttömän hyvin. Sitä kuulemma viedään ihan käsistä tuolla kaupoissa. Näin mä oon kuullut monilta eri lähteiltä. Tämä ei ole mikään niinku paskapuhetta, vaan se on ihan oikeasti. Tätä myydään kuin häkä. Siis tätä jengi ostaa tätä. Mutta musta tuntuu, että se on niinku enimmäkseen sen takia, että ihmiset on tosi uteliaita. Ja mä ymmärrän sen täysin. Mä olin todella uteliaas ja mä halusin nyt todella paljon maistaa tätä, että mä voin tehdä esimerkiksi tämän videon. Kyllä mä annan tälle semmoisen 3. Ehkä joku 2. Jos nyt oikein ruvetaan niin tosi tekniseksi ja tarkaksi, niin okei, ehkä 2.75/5. Eli 2.5, okei, 2.5, puolet pisteestä. Ensinnäkin mä en ole ostanut tätä, joten mä en voi sanoa, että ei mua harmittaisi. Mä voisin testimielessä ihan hyvin, olin valmis ostamaan näitä pulloja parikin kappaleet, mutta nyt mulla on näitä 48. Mutta siis 2 € pullosta, 0,5 litran limpparit aina maksaa sen verran, että lähtökohtaisesti. Et sinänsä niin hinta-laatu-suhdesta voidaan aina miettiä, ja mä voin sanoa, että 2 € tästä. No joo, taisi ehkä semmoinen 1,50 € limppari, jos rehellisesti sanoisi. Joo, 1,50 € tästä voisi ehkä maksaa, ja sen pitäisi olla kylmässä, mutta ongelma on siinä, että kauppojen ja limpparijääkaapit on jo täynnä. Et tätä ei varmasti tule kylmään ikinä, niin kuin ei tule mitään muitakaan Leaderin juomia, kuten niitä energiajuomia, mitä mä oon nähnyt kaupoissa, ne on aina lämpimässä. Mutta 1,50 € voisi olla tuolle hyvä hinta, ja toi etiketti on kyllä, tuossa on kyllä sitä jotain, tuo todella luotaan työntävä. Ja siis ei sen takia, että mä tiedän, kenestä on kyse, vaan siis mun olisi tosi vaikea kuvitella, että kukaan, että tällä niinku saavutettaisiin uusia asiakkaita tai uusia faneja, koska siis idea on selvästi se, koska täällä on kaikki Arttu Lindemannin somet ja nettisivu ihan varmuuden vuoksi. Totta kai se on hyvä idea, koska täällä etiketissä on tilaa sille, mutta mun on todella vaikea kuvitella, että kukaan, joka ei tunne tai tiedä, kenestä on kyse, niin ostaisi tätä limua. Koska tämä on just semmoinen tuote, mikä ei todellakaan ole kauhean hyvin näytellä missään kaupassa välttämättä. Riippuu ihan kauppiaasta. Mut siis, tässä on sitä jotain, mistä niin kuin moni varmasti näkee painajaisia. Eikä vaan sen takia, että se on Arttu Lindemann, vaan sen takia, että siinä on joku outo tyyppi, joka niin kuin tuijottaa sua todella intensiivisesti ja sen hatulla on jostain syystä monta eri väriä ja sitten trooppiset hedelmät kyltistä, mikä kertoo tämän juoman mauni valuu jotain möniää, niin en mä tiedä. Kyllä tässä niinku palkintoja täytyisi jaella kyllä tuosta designista. En tiedä, kuka tuon on suunnitellut, mutta kuten sanottu, niin tämä on varmasti melko edullinen keissi. Tämä on ihan valmis resepti varmasti jostain, niin Arttu on ehkä voinut vähän vaikuttaa siihen, tai sitten on saanut valita, että mitä maku lähtee duunaamaan. Arttu on myös sanonut sen Instagram-kuvissa ja jossain muuallakin, että tämä sopii kuulemma myös tosi hyvin vodkan kanssa, mutta en ole vielä sitä kokeillut, mutta tulin varmasti kokeilemaan. Mulla on joku Virosta tuotu maailman halvin viinapullo tuolla, joten mä tuun kyllä kokeilemaan tämän juoman kanssa. Mä voin joskus sitten tehdä pientä reportaasia aiheesta, että miten sitten läikkyjuoma toimii esimerkiksi niin kuin, alkoholijuoman kanssa tai siinä blandiksena, mutta en halua rohkaista ketään juomaan alkoholia, muistakaa se. Kaiken kaikkiaan 2,5, joo, on tää 2, joo, tää on oikeesti aika rankka 2,5/5, mä en tiedä mitä mä mietin sen 3 kanssa. En mä voi jatkaa enää tätä selittämistä, koska nyt mä rupean löytää uusia puolia tästä juomasta, mutta siis ensimmäinen maku, mitä sä saat tästä on hiilihappo, sen jälkeen jälkimakuna semmonen erittäin keinotekoinen mango passion, joka jää vähän limasena suuhun. Ei oo kauhean hyvä. Kiitos todella paljon, että katsoitte. Kertokaa kommenteista teidän rehellinen mielipide tästä juomasta. Älkää sanonko mitään vaan, että se on paskaa sen takia, että se ihminen on paskaa, joka tätä tekee, vaan niin kuin, kertokaa, että mitä mieltä olette siitä juomasta. Olisi tosi kiehtova kuulla ja lukea niitä. Juu, no, saatiinpahan tääkin purkkiin. Nyt mä mietin, mitä mä teen näille 47 pullolle, mitä mulla on vielä jäljellä tuolla kaapissa. Ehkä mä läikytän ne jonnekin. Hauska. Mä oon Nero. Ensi kertaa. Moi.